Lauttalma on matkailualue. Meillä on täällä satama, leirintäalue, mökkimajoitusta, ravintola. Meillä on tämmöinen saaristolaiskylä, tai siihen meillä on pyritty tässä 10 vuoden aikana. Pyritään käyttämään semmoisia materiaaleja, mitkä hengittää, ja kestävyys ja vastuullisuus, tämmöiset on tärkeitä arvoja. Kokoustiloja meillä on erilaisia, että on näitä honkarakenteen kokoustila, on tosi hieno tuossa meren rannalla. Näitäkin me tehtiin sillä tavalla, että me valittiin yksi tämä lintukotomallisto ja sitten lähdettiin siitä sitä sitten niin kuin suunnittelemaan eteenpäin ja soveltamaan. Niin kuitenkin muutettiin tällainen tavallaan yksi perustuote nyt sopivaksi sitten niin matkailukäyttöön just tänne meille Kustavi Lotholmaan. Tämä saaristo ja luonto on tärkeitä. Ja myös sit sen takia oli nämä materiaalivalinnat ja rakennetaan mahdollisimman vihreästi ja muutenkin yritetään toimia sillä tavalla, että saaristo pysyy siistinä. Ongelma oli valmiiksi verran hyvä brändi ja laatu ja tyylikkyys onkaan ihan selvästi ollut, mikä siellä on ollut näissä mallistoissa. Oikeastaan me etittiin vähän tämmöistä isompaa ja luotettavampaa kumppania myös sit siinä kohtaa ja Honka vaikutti sopivalta siihen. Hongan myyjä oli tässä aktiivisesti mukana myös ihan siinä ja Hongan suunnittelijat auttamassa.